Onko sul kuuma? Onko? Mie annoin just äsken sulle. Me uimaa. En anna nytte. En anna. No en anna. Sulla on tuolla jemmassa ja jemmaile tonne lippiksen alle niitä. Mie voi sille mitään, että on näin kuuma. No en anna. Sie just sait. Just sait. Niin. Sie just sait. Mene uimaan. En anna sulle, en. En. Sulla on ihan sika kuuma. Onko? Onko kuuma? On kuuma. Mene uimaan. Niin kuin se oli teillekin. Mie en voi sille mitään, että on kuuma. On se niin kamalaa, kun on lämmin. Musta takki päällä. Eikö? Löyhyttelet siellä. Jos jo vähän lentelisit vaikka, niin sit siellä osaisit. Häh? En minä anna sille. Siellä just äsken sait. Siellä sait just äsken. Taas kun tuli kuuma. Niinkö? Voi ei. Mitäs pitäis tehdä? Mitä Jackin pitäis tehdä? Mitä sinun pitää tehdä? Häh? Jos sä meet vaikka tonne hakee sieltä sun jemmastas niitä ruokia, mitä sä piilotat. Eiks niin? Niin.